Moikka! Tervetuloa seuraamaan Valmennuskeskuksen laatimaa psykologian ja logopedian valintakokeen kevään 2023 tilastomatematiikan ja loogisen päättelyn valintakoeanalyysiä. Mun nimi on Veera Rosama ja mä toimin Valmennuskeskuksella psykologian kurssien tilastomatematiikan ja loogisen päättelyn opettajana. Aloitetaan ihan semmoisella yleiskatsauksella sitä kokeesta. Katsotaan vähän, että mistä siinä oli kyse ja minkälaisia juttuja ihan yleisnäkymältä sieltä pystyi löytämään. Eli se koe oli nyt sitten keväällä 2023 jaettu 5 osioon ja jokaisessa oli 20 kysymystä. Ja alun perin oli ajateltu niin, että sen kokeen maksimipisteet olisi ollut sit 100, mutta sit sieltä tehtäviä on lähdetty poistamaan ja pisteytystä on sitten vähän muokkailtu ja näin edespäin. Eli sitten sitä kautta on sit vähän tullut sinne muutoksia. Eli jos tehtävissä on ollut jotain monitulkinteisuutta, vähän jotain epäselvyyksiä tai jopa virheellisiä ratkaisuja, niin kuin monesti jossain matematiikan tehtävissä on saattanut psykologian kokeessa ollakin, niin sitten sitä kautta on tullut noita tuommoisia selvityspyyntöjä kokeessa olijoilta ja sitä kautta on sitten käyty pyytämässä, että ne tehtävät on sitten poistettu tai korjattu ja näin ollen sieltä sitten aina niitä muutoksia tapahtuu. Yleisesti noista osioista 1, 2, 4 ja 5, niin oikeasta vastauksesta on saanut plus 1,1 pistettä, väärästä vastauksesta miinus 0,5 pistettä ja vastaamatta jättämisestä myöskin on sakotettu miinus 0,4 pistettä. Ja sitten tämä matematiikan ja loogisen päättelyn tehtävät sisältävä kolmososio, niin oikeasta vastauksesta on saanut 1,5 pistettä. Väärästä on mennyt miinuksia 0,6 kappaletta ja vastaamatta jättämisestä miinus 0,4 pistettä sitten. Eli tosiaankin toi kolmososio on nyt sitten ollut se, mikä on ollut se tilastomatemaattisen artikkelin sekä sitten sen loogisen päättelyn tehtävien sisältävä osio. Vähän silleen poikkeuksena näistä niin kuin aiempista vuosista, missä se loogisen päättelyn tehtävät on ollut ihan oma yksi osionsa, niin nyt ne oli tavallaan samaa osiota tämän tilastomatemaattisen artikkelin kanssa. Ja tämä kolmos osio koostui sitten 12 tehtävästä liittyen siihen tilastomatemaattiseen artikkeliin ja sitten 8 kappaleesta loogisen päättelyn tehtäviä. Ja siinä missä toi tilastomatematiikan tehtävät oli just toi edellisellä dialla näkynyt pisteytys plus 1,5 pistettä oikeasta ja sitten väärästä miinuksia, niin näissä loogisen päättelyn tehtävissä oli mahdollisuus saada sitten osapisteitä vastaamalla tehtävä niin kuin osittain oikein. Silloin siitä sai 1,5 pisteistä, eli sitten tulee 0,75 pistettä, jos se oli osittain oikein. Nyt kuitenkin täytyy sitten huomata se, että ihan pelkästään vaan lukemalla sitä tilastomatematiikan artikkelia, tankkaamalla sitä, niin näistä tilastomatematiikan tehtävistä ei kuitenkaan nyt sitten välttämättä onnistunut ratkaisemaan ihan kaikkia. Eli siellä oli nyt sitten sovellettu sitä tilastomatematiikan artikkelin sisältöä sellaisiin tehtäviin, että se vaati semmoisia ihan perusmatemaattisia taitoja. Ja tuutte näkemään tässä analyysin aikana myöskin ihan esimerkkiä siitä, että minkä tyyppistä perusmatematiikan taitojen hallitsemista tämä nyt niin kuin vaatii. Eli ihan tavallaan puhtaasti pelkästään tankkaamalla sitä artikkelia, niin et pystynyt saamaan täysiä pisteitä nyt sitten tästä osiosta. Se ei auttanut ihan loppuun asti kuitenkaan. Tosiaankin yleisesti on aika tyypillistä sellainen tuolla kokeessa, että jotkut noista matekan tehtävistä on saattanut psykologian kokeessa sisältää just jotain virheellistä tietoa tai virheellisiä vastausvaihtoehtoja tai siis silleen, että oikeat vastausvaihtoehtoja ei välttämättä edes löytynyt, siellä on ollut jotain bugeja ja monitulkintaisuuksia tällaisia ja se on aika tyypillistä. Nyt tänä vuonna 2023 niin sieltä poistettiin yksi logiikan tehtävä ihan tämmöisen selkeän virheen vuoksi ja sitten muutamien matematiikan laskutehtävien vastauksia on päivitetty sitten jälkikäteen, eli on julkaistu sitten näiden oikaisupyyntöjen perusteella sitten
korjauksia niihin malliratkaisuihin. Yhtään matikan tehtävää ei ole sitä kautta kyllä poistettu arvosteluista, mutta on nimenomaan korjattu sitten sitä malliratkaisua, että mikä vastaus vaihtoehdoista on sitten oikein. Eli tällaiset on hyvin tyypillisiä ja se on valitettavaa. Se on valitettavaa niin kuin hakijoiden kannalta siinä mielessä, että monelle tulee semmoinen olo, että pystynkö mä luottamaan nyt sit siihen niin kuin kokeeseen ja niin kuin mä menen sinne kokeeseen, niin miten se sitten vaikuttaa, että löytyykö sieltä se niin kuin mun tankkaama oikea lasku vastausvaihtoehto ja niin edespäin. Mutta se on toisaalta myöskin oma semmoinen pieni psykologinen testi, se koe siinä mielessä, että miten sä pystyt sitten handlaamaan erilaiset tilanteet. Ja tällaisia sitten katsotaan tuossa vielä, että miten meidän kurssilla sitten oikeasti siellä tehdään. Mutta otetaan pieni semmoinen lyhyt katsaus näihin tosiaankin, että mitä sieltä matikan ja loogisen päättelyn osiosta, eli tehtäväosiosta 3 nyt löytykään. Tosiaankin osion 12 ensimmäistä tehtävää liittyy tähän ennakkoartikkeliin, jossa puhuttiin näistä tietyistä diagnostisten testien, seulontatestien tunnusluvuista, sensitiivisyys, spesifisyys, PPV, NPV, miten niitä käytetään ja mitkä on niiden niinku ongelmatulkinnat ja niin edespäin. Ja artikkeli sinänsähän oli aika semmoinen kevyt luettava, eli siinä aika lailla pääpiirteittäin vaan hölpöteltiin sitä, että miten niitä termejä ei saa tulkita. Eli yritettiin vaan kertoa, että niissä on paljon liittyy niihin niinku virhekäsitteitä, virhetulkintoja, ja sitä kautta sitten korostettiin tässä ehdollista todennäköisyyttä, eli kaikki nuo tunnusluvut määritellään oikeasti ehdollisen todennäköisyyden kautta, ja nyt jos oli sitten harjoitellut todennäköisyyslaskentaa ja varsinkin sinne ehdolliseen todennäköisyyteen oli mennyt, niin siitä oli sitten tässä kohtaa hyötyä, koska nuo määritelmät sitten upposi ehkä vähän paremmin ja vähän helpommin siinä kohtaa oikeasti sinne mieleen. Tehtävissä 3.1-3.7 kysyttiin näissä just tässä ennakkoartikkelissa ilmenneitä termejä, näitä käsitteitä laskutehtävillä, mutta niin kuin aika semmoisilla niin kuin lyhyillä ja aika niin kuin mun mielestä tämmöisillä selkeillä tehtävän annoilla. Eli nämä 7 ensimmäistä kysymystä oli laadittu testaamaan ihan vaan sen niin kuin artikkelin sitä perussisältöä. Ihan semmoisia peruskysymyksiä, että siinä oli annettu tiedot siitä testistä ja sitten kysyttiin vaikka, että mikä on tämän seulontatestin spesifisyys. Tai sitten vaikka kysyttiin näin päin, että kuinka moni henkilö, jolla on diagnosoitu masennus, on myös seulontatestin mukaan masentunut. Eli näähän on ihan suoraan, että toisessa kysytään suoraan sitä tunnuslukua, sitä spesifisyyttä, ja sitten tässä sun pitää tunnistaa tuon ehdollisen todennäköisyyden niin kuin sanallisen määritelmän kautta, että mikä niistä tunnusluvuista, sensitiivisyys, spesifisyys, PPV, NPV, tässä piti sitten laskea. Ja tuolla meidän valmennuskursseilla niin me nimenomaan painotettiin siinä artikkelin läpikäynnissä sitä, että opetelkaa ne termit sen niin kuin ehdollisen todennäköisyyden kautta, että älkää niin kuin sekaantuko siihen, mitä siellä artikkelissa paljon höpötetään siitä semmoisesta niin kuin turhasta, että miten niitä ei pidä määritellä, että mitkä on niitä tyypillisimpiä väärin ymmärtämisiä, vaan nimenomaan me painotettiin kurssilla sitä, että opetelkaa ne termit oikein, opetelkaa laskemaan ja käyttämään niitä oikein, niin silloin, jos teille yritetään antaa mitä tahansa erilaisia virheellisiäkin tulkintoja, niin te pystytte aina tunnistamaan, että se on väärä tulkinta siitä, koska te osaatte sitä käyttää oikein. Ja nimenomaan isoin osa näistä pisteistä tuli tällä ihan perusosaamisella, eli 7/12, niin on ihan selkeästi yli puolet ja ihan tämmöisellä perusosaamisella pystyi saamaan yli puolet tämän artikkelin pisteistä jo. Sen takia oli tosi tärkeää nimenomaan panostaa siihen, että osasi käyttää näitä ihan peruskäsitteitä. Nyt kuitenkin osalle on varmasti aiheuttanut sitten hämmennystä se, että siellä kokeessa oli sanottu tällainen niin kuin ohjeissa tämmöinen pyöristyssääntö, että jos laskuissa puhutaan ihmisistä kautta henkilöistä, niin silloin laskun välivaiheet ja lopputulos pyöristetään aina kokonaislukuihin. Tämä ehkä niin kuin aiheuttaa hämmennystä just siinä mielessä, että
matikas me ollaan totuttu totta kai, että se lopputulos sitten pyöristetään, mutta ei niitä välivaiheita. Mutta täällä piti nyt sitten tehtävissä pyöristää myös kesken laskujen. Ja ihan esimerkkinä otan tästä nyt sen tehtävän 3.6, joka kuului näin, että lukihäiriön seulontatestin sensitiivisyys on 77% ja spesifisyys 83%. Testillä testataan 320 henkilöä, joista 97 on diagnosoitu nyt sitten lukihäiriö. Ja kysytään tämän seulontatestin positiivista ennustearvoa. Eli tuon tehtäväannon mukaan meidän populaatio 320 henkilöä jakautuu näihin 97 henkilöön, joilla on diagnosoitu tämä lukihäiriö, ja niihin 223 henkilöön, joilla ei ole sitä diagnosoitua lukihäiriötä. Ja nyt sitten nämä menee sen seulontatestin läpi, joka ikinen näistä 320 henkilöstä. Ja sensitiivisyyshän kertoo meille sen todennäköisyyden, että tämmöinen henkilö, jolla oikeasti on lukihäiriö, niin diagnosoidaan sen seulontatestin avulla oikein positiiviseksi. Eli täältä löytyy toi 77% näistä, joilla se lukihäiriö oikeasti on, niin ne diagnosoidaan oikein. Kun sitten sen komplementilla 23% todennäköisyydellä tämmöinen lukihäiriöinen henkilö diagnosoidaan sitten väärin. Kun sitten taas puolestaan nämä 223 henkilöä, niin niille pätee toi spesifisyys, eli nythän sitten meille on tuolla kerrottu, että spesifisyys on 83%, mikä tarkoittaa sitä, että 83% todennäköisyydellä se lukihäiriö seulontatesti tunnistaa oikein tällaisen henkilön, jolla ei sitä lukihäiriötä ole. Joten 17% todennäköisyydellä semmoinen henkilö saa virheellisesti lukihäiriödiagnoosin sit seulontatestistä. No, PPV:hän nyt lasketaan sitten ne oikeat positiiviset tulokset niistä kaikista positiivisista ton artikkelin mukaisesti. Eli nyt sitten ne oikeat positiiviset on tämä 77% noista 97, kun kaikki positiiviset tulokset pitää sisällään nämä oikeat positiiviset, kun sitten myöskin nämä väärät positiiviset tulokset tuolta noin, eli noin 17% tuosta 223. Ja näistä laskuista saadaan tulemaan 74,69 ja 112,6, ja niiden jakolaskua tässä haetaan. Mutta nyt, koska tässä on kyse ihmisistä, meillä on selkeästi niinku lukumäärät noissa olemassa, että kuinka monta oikeaa positiivista diagnoosia on annettu ihmisille versus kuinka paljon on positiivisia diagnooseja ihmisillä kokonaisuudessaan, niin nimenomaan kyse on ihmisistä, niin meidän pitää tuo välitulos pyöristää, niin tuo osoittaja kuin tuo nimittäjä, että meillä on 75 jaettuna 113, ja sieltä saadaan sitten toi oikea lopputulos, että 66,4% on sitten se PPV siellä. Eli tällaisia vähän niin kuin outouksia siellä oli, ja monet on sitten näitä tuolla sosiaalisessa mediassakin vähän ihmetellyt ja pyöritellyt, että miksi ihmeessä niitä välituloksia siellä sitten oikeasti pyöristellään, mutta näin ne nyt sitten halus siellä kokeessa, että tehdään. No nyt sitten nämä tilastomatematiikan tehtävät 3.8 ja 3.12, eli nämä loput 5, niin nämä oli nyt sitten tämmöisen pidemmän sanallisen johdannon takana, eli siellä oli huomattavasti enemmän nyt sitten ensinnäkin jo luettavaa siinä koko tehtävän annossa. Ja nyt sitten näiden tehtävien ratkaiseminen vaati sitä perusmatemaattista osaamista paljon enemmän. Eli näissä korostui just nämä prosenttilaskennan taidot, erityisesti yhtälö- ja epäyhtälön ratkaisutaidot, ja se, että sä pystyt nimenomaan tämmöisestä pitkästä sanallisesta tehtävän annosta muodostamaan itsellesi yhtälön ja sitten ratkaisemaan sen. Eli ihan semmoisesta niin kuin peruslaskutehtävästä ei ollut enää kyse, vaan nyt oli niitä haastavempia soveltavia tehtäviä. Ja sanalliset tehtävät, kun yleensä koetaan haastaviksi, niin täällä nyt nimenomaan yritettiin erotella niitä hakijoita toisistaan sillä, että ketkä osaa näitä sanallisia tehtäväantoja nyt sitten ratkaista. Ja tästäkin mulla on sitten teille annettavissa esimerkki, että miten se oikein siellä sitten toimi. Eli meillä oli siellä tehtävä 3.8, joka kuulosti tältä, että muistihäiriön lomakeseulontatestin sensitiivisyys on 75%, spesifisyys 72%. Lomaketestin hinta on 10 euroa testi,
Ja muistihäiriön aivokuvantamisseulontatestin hinta on 250 € testi. Kaikki positiivisen testituloksen saaneet henkilöt lähetetään jatkotutkimuksiin, joiden hinta on 1 000 € per tutkittava. Kokonaiskuluihin lasketaan seulontatestin tekemisestä aiheutuvat kulut ja jatkotutkimuksista aiheutuvat kulut. Sairaalassa pohditaan lomaketestin korvaamista kuvantamistestillä henkilöillä, joilla ei vielä ole diagnosoitua muistihäiriötä, ja vertaa tilanteita, joissa on käytössä vain lomakeseulontatesti tai aivokuvantamisseulontatesti. Eli me halutaan tuommoinen 10 € testi korvata nyt tällaisella 250 € testillä, eli paljon kalliimmalla testillä. Ja nyt totta kai me halutaan lähteä sitten tutkimaan siitä asioita, että jos me nostetaan sen testin hintaa, niin mitä sitten? Ja täällä on nyt sitten tehtävä annossa, että jos me tarkastellaan kokonaiskustannuksia vain väärien positiivisten ja oikeiden negatiivisten seulontatestien tulosten perusteella, niin mikä pitää aivokuvantamistestin spesifisyyden vähintään olla, että aivokuvantamistestin kokonaiskulut olisivat samat tai pienemmät kuin lomaketestin kokonaiskulut. Eli päästään nyt tässä kohtaa sitten sinne konkreettisesti sinne matemaattiseen yhtälö- ja epäyhtälöratkaisuun. Eli meillä on tässä aiemmalla dialla tässä tehtävän annossa kerrottu nyt tämän lomakeseulontatestin tiedot. Siitä me tiedetään sensitiivisyys ja spesifisyys, ja se maksoi sen 10 € testi. Eli meidän populaatio, jonka kokoa ei nyt tunneta, se jakaantuu niihin, joilla todellisuudessakin on se häiriö ja niihin, joilla todellisuudessa ei ole sitä häiriötä. Ja nyt näille voidaan antaa sitten oikeita positiivisia, vääriä negatiivisia, vääriä positiivisia tai oikeita negatiivisia tuloksia siitä meidän seulontatestistä. Ja tämä on nyt sen lomakeseulontatestin tiedot, että sen sensitiivisyys oli 75% ja sen spesifisyys on 72%. Ja nyt me halutaan tietää, että mitä sen niin kuin aivokuvantamisen kalliimman testin tämä spesifisyys pitäisi olla, että siellä olisi samat tai pienemmät kokonaiskulut kuin tästä lomaketestistä, jonka tiedot tässä nähdään. Eli siitä aivokuvantamistestistä me ei tiedetä mitään. No nyt tässä on sanottu, että me tarkastellaan kokonaiskustannuksia vain väärien positiivisten ja oikeiden negatiivisten tulosten perusteella, eli perusperiaatteeltaan me unohdetaan tämä vasen puoli tästä taulukosta nyt kokonaan tai tästä kuvaajasta, eli me ei tutkita tuota sensitiivisyyspuolta ollenkaan, vaan ainoastaan näitä, joilla oikeasti ei ole sitä tautia tai sitä häiriötä, eli täältä voi tulla niitä oikeita negatiivisia tai vääriä positiivisia. Ja nyt me mietitään niitä kokonaiskustannuksia. Joka ikinen näistä henkilöistä, joilla sitä häiriötä ei ole, niin ne menee tekemään sen lomakeseulontatestin. Se maksaa 10 €. Eli nyt jos joka ikinen niistä tosiaankin käy tekemässä sen testin, niin joka ikinen X-henkilöä käy tekemässä sen testin siellä, niin ja sitten se maksaa 10 € aina sen testin tekeminen, niin sieltä tulee ihmisten lukumäärä kertaa se 10 € sitten totta kai siksi kustannukseksi, mikä siitä, sitten kattaa tätä hommaa. Ja nyt ne kaikki, jotka saa sen positiivisen tuloksen, niin ne lähetetään niihin jatkotutkimuksiin, jotka sitten maksaa sen 1 000 € per testi. Eli sen takia nyt, kun noi kaikki X-ihmistä käy tekemässä sen 10 € testin, niin sitten niistä X-stä ihmisestä 28% saa sen väärän positiivisen, ja ne lähetetään sinne jatkotutkimuksiin, joka maksaa 1 000 €. Eli siinä on nyt sitten se meidän kokonaiskustannus tälle lomakeseulontatestille. No nyt meidän pitää pohtia se vastaava kustannus siitä vaihtoehtoisesta tästä aivoseulontatestistä, aivokuvantamistestistä. Ja se perustesti maksoikin sen 10 € sijaan 250 €. Eli nyt jos kaikki nämä X-ihmistä lähetetään sinne, niin sieltä tulee se 250 € kertaa X-ihmistä niin kustannuksiksi.
Mutta paljonko niistä tulee nyt sitten niitä vääriä positiivisia, niin merkataan sitä desimaalikerrointa, joka täällä oli tämä 0,28, eli vastaa tätä spesifisyyden komplementtia, tätä 28%, niin merkataan sitä desimaalikerrointa koolla, niin monta prosenttia nyt sitten noista X:stä henkilöstä saa sen väärän positiivisen tuloksen, ja ne lähetetään sinne jatkotutkimuksiin, jotka maksaa sen 1000 €. Ja tästä meidän pitää selvittää, mikä toi K on, eli mikä on se spesifisyyden komplementti sille aivokuvantamistestille, kun me halutaan, että toi epäyhtälömerkki on näin päin, että nämä kokonaiskulut on samat tai pienemmät kuin toi lomaketesti. Eli lomaketesti kulut on suuremmat tai yhtä suuret kuin tämä aivokuvantamistesti. Ja tämmöinen matemaattinen epäyhtälö tästä piti saada. No nyt sitä X on joka paikassa, niin me voidaan siirtää noi kaikki termit, missä on pelkästään X, niin tänne epäyhtälön vasemmalle puolelle ja jättää toi 1000 kertaa KX tonne oikealle puolelle. Ja sit se X jakautuu sieltä pois ja me selvitetään vaan toi K sieltä, niin toi kerroin. Ja se desimaalikerroin on pienempi tai yhtä suuri kuin 0,04. Eli siinä aivokuvantamisseulontatestissä pitää tulla korkeintaan 4% niitä vääriä positiivisia tuloksia. Ja sitä kautta me tiedetään, että jos sen spesifisyyden komplementin saa maksimissaan olla se 4%, niin spesifisyyden pitää olla vähintään silloin se 96%. Näin. Eli huomataan oikeasti, että se pelkkä tunteminen siitä sensitiivisyyden ja spesifisyyden käsitteestä ei oikeasti riittänyt tämmöisen tehtävän ratkaisemiseen, vaan sun piti saada tosta aikaiseksi toi matemaattinen epäyhtälö tai sit kokeilemalla tohon niin kun pyörittää sit se ratkaisu. Mutta jotain tämän tyyppistä sinne piti oikeasti sit pystyä pohtimaan ja selvittelemään, että miten se voisi mennä. Ja ne muut tehtävät sitten sovelsi tällaista samanlaisia juttuja, että piti osata prosenttilaskentaa, piti osata yhtälöratkaisuita. Eli tämmöistä soveltavampaa ratkaisukykyä haettiin nyt sit näissä kohdissa. Ja tuolla meidän valmennuskeskuksen kursseilla nyt nimenomaan me korostettiin tämän ongelmanratkaisukyvyn merkitystä. Meidän kursseilla kuuluu kaikille semmoinen matemaattisten perustaitojen osio ja joillekin kursseille kuuluu siitä aiheesta myöskin ihan kunnon opetusta. Mutta sen matemaattisten perustaitojen osion tehtävänä on nimenomaan antaa kaikille mahdollisuus treenata tällaisia sanallisia yhtälötehtäviä niin loogisen päättelyn kuin sitten tällaisten tehtävien niin kuin vuoksi. Eli me nimenomaan ollaan yritetty panostaa siihen, että kurssilaiset oikeasti sais tukea ja apua siihen, että miten näitä sanallisia yhtälötehtäviä muodostetaan, niitä ratkotaan. Ja meidän kurssien oppitunneilla myöskin niin on panostettu kaiken näköisiin erilaisiin tehtävätyyppeihin. Ja tehdään paljon myöskin loogisen päättelyn tehtäviä, jotka yleensä opettajat ratkoo sitten yhtälöiden avulla. Kurssilaiset saattaa monesti aina ajatella, että mitä hyötyä siitä on, että se opettaja ratkoo niiden yhtälöiden avulla, että eikö sieltä löytyisi jotain helpompaakin tapaa. Mutta nimenomaan se tukee koko ajan sitä niin kuin tämän tyyppisten tehtävien ratkaisumenetelmää sitten, että niitä yhtälöitä on oikeasti pyöritelty läpi sen koko kurssin siellä. No niin. Logiikan tehtävät 3.13 ja 3.20 oli tämmöisiä hyvin perustehtäviä, tyypillisiä psykologian ja logopedian pääsykoetehtäviä, eli tällaisia tiedon riittävyystehtäviä. Eli siellä on aina kysymysteksti, tai kysymysanto, tehtäväanto, ja sitten sieltä löytyy yksi kysymys. Ja sen kysymyksen lisäksi siellä on annettu kaksi lisätietoa. Ja tehtävänä on sitten selvittää, että mikä määrä lisätietoa riittää sen kysymyksen ratkaisun selvittämiseen yksikäsitteisesti ja selvästi. Ja tämä on hyvin tyypillinen tehtävämuoto, ja nyt sitten nimenomaan yleisesti näihin pystyy harjoittelemaan tekemällä kaiken näköisiä erilaisia loogisen päättelyn tehtäviä, ei vaan pelkästään yksinään tällaisia tiedon riittävyystehtäviä. Koska nyt kun näitä lähti ratkomaan, niin mistä oli apua näiden tehtävien selvittämisessä, niin erilaisista taulukoineista, erilaisista tommosista puukaavioista tai jopa semmoisista Venn-diagrammeista, semmoisista pallurakaavioista. Matemaattisten yhtälöiden ratkaisusta, sanallistehtävien yhtälöiden ratkaisusta oli taas apua ja hyötyä.
Eli se pointti on se, että mitä laajempia, niin kun, mitä laajemmalti sä osaat loogista päättelyä ja mitä laajemmin sä osaat hyödyntää myöskin perusmatematiikan keinoja tällaisten yhtälötehtävien ratkaisemisessa, niin sitä parempi se sun niin kun, mahdollisuus on myöskin selvitä tällaisista tehtävistä siellä kokeessa. Ja meidän valmennuskeskuksen kursseilla me harjoitellaankin nimenomaan tällaisia erilaisia loogisen päättelyn tehtäviä tosi laajasti. Eli ainakin omilla luennoilla niin kurssilaiset on tottunut siihen, että siellä piirellään puita, siellä piirellään erilaisia pallurakaavioita. Mä tykkään taulukoida, mä tykkään lokeroida asioita sille, että mä saan aina niin jonnekin sijoitettua lukuarvoja ja kirjaimia ja niin edespäin. Eli mä hyödynnän hirveän laajasti tällaisia kuvallisia menetelmiä myöskin siinä, kun mä ratkon niitä ongelmia. Ja mä en ikinä sano sitä, että tämä on se ainut tapa ratkaista se tehtävä, mutta mun omat aivot hahmottaa sen tilanteen aina paremmin. Ja aika monet kurssilaiset on nimenomaan saanut siitä semmoisen, että hei, toihan on ihan nerokas tapa tehdä, ja ne on lähtenyt itse sit soveltaa sitä omaa tapaa. Mutta niin kuin huomattiin, niin näistä tällaisista keinoista on nyt hyötyä ihan siellä myöskin siellä tilastomatematiikan osiossa. Eli me harjoitellaan tuolla kurssilla ihan tämmöistä niin kuin ongelmanratkaisutaitoa niin sanotusti niin tilastomatemaattisesta näkökulmasta kuin sitten sieltä loogisen päättelyn näkökulmasta. Eli sitä niin kuin ongelmanratkaisutaitoa tai tämmöistä perusmatemaattista taitoa harjoitellaan läpi koko ajan niiden meidän kurssien. Ja samalla me myöskin monesti käydään keskustelua siellä siitä, että miten siellä kokeessa kannattaa toimia, jos siellä tehtäväannos on epäselvyyksiä tai virheitä. Eli esimerkkinä ihan vaan tuossa vuonna 2022 siellä psykologian pääsykokeessa, niin kun sinne meni istumaan ja teki ensimmäiset laskutehtävät, niin oikeita vastauksia ei edes löytynyt sieltä. Siellä oli 10 monivalinta vastausvaihtoehtoja, joita joukossa ei edes ollut sitä oikeaa lukuarvoa. Niin tosi monet sitten kertoi kokeen jälkeen mulle, että he hämmentyi ihan täysin siitä, ja he niin kun käytti puoli tuntia siihen, että he laski sitä tehtävää uudestaan, ja he ei vaan niin kun mitenkään saanut sitä oikeaa vastausvaihtoehtoa sieltä tulemaan. Niin sehän on niin kuin turhaa ajanheittoa hukkaan, kun sitä oikeaa vastausvaihtoehtoa sieltä ei löydy, koska kokeentekijät on tehnyt virheen. Niin tällaisissa tilanteissa myöskin vähän ohjastetaan, että miten sitten kannattaa oikeasti toimia siellä kokeessa. Tärkeää on nyt sitten kuitenkin muistaa vielä se, että pelkkä se tilastomatematiikan artikkeli ei tosiaankaan riitä. Eli niin kuin tuossa jo huomattiin, niin se yleismatematiikan taito ja se osaaminen, niin se on tärkeää hallita sieltä. Mutta nyt jos me lähdetään tutkimaan vielä niitä muitakin artikkeleja, niin yleisesti niiden lukeminen ja tulkitseminen vaatii myöskin tilastomatematiikkaa. Eli tuossa tolleen niin kuin ihan lyhkäisesti, mitä löysin, että minkälaisia sisältöjä siellä muissa artikkeleissa on tilastomatematiikasta tarvittu, niin hyvin paljon siellä oli erilaisia kuvaajia, ja niiden tulkintaa on sitten pakko ollut myöskin pystyä tekemään, koska muuten se artikkelin sisältö ei välttämättä ole ihan täydellisesti auennut. Tunnuslukuja siellä yleisesti on myöskin paljon. Sieltä löytyy myöskin hyvin useasti tilastollista testaamista tilastollisen merkitsevyyden kautta, ja nyt oli tänä vuonna myöskin hyvin paljon luottamusvälejä sinne laskettuna. Sieltä löytyy myöskin tällaisia tuttuja termejä tilastomatematiikan kurssilta kuin korrelaatiokerroin ja regressioanalyysi, mutta sitten myöskin psykologian kokeille hyvin tuttuja tällaisia sisältöjä, efektikoko, varianssianalyysi ja ehkä jotain tämmöistä faktorianalyysin tynkää sieltä myöskin löytyy. Ja nyt nimenomaan, jotta sitten se artikkelin sisältö ja niiden tulosten tulkinta sieltä on sulle mahdollista, niin tällaisia tilastomatemaattisia sisältöjä on pakko ymmärtää, että mitä ne tarkoittaa. Sun ei tarvii osata niitä laskea, mutta sun pitää ymmärtää se teoriatausta, että mitä se sieltä oikeasti, niin kuin, mitä se tarkoittaa, ne jotkut tietyt lukuarvot. Eli se pointti on nyt nimenomaan se, että jotta sä voit siellä kokeessa pärjätä, niin sulla pitää olla hallussa se sun perusmatemaattinen osaaminen.
looginen päättely sekä sitten se tilastomatemaattinen osaaminen. Eli sä et voi vaan luottaa siihen, että mä nyt vaan luen sitä tilastomatiikan artikkeliä sen kuukauden ja mä pärjään sillä, vaan tää on aika monen niin kuin matemaattisen osa-alueen summa. Ja sitä kautta niin jo siellä koulussa kannattaa nyt sitten panostaa niihin sun ihan niin kuin lukion ja yläasteen ja niihin niin kuin matikan kursseihin. Eli harjoittele sitä matikkaa. Sillä on yllättävän iso merkitys sit tässä kohdassa, kun sä rupeat tuolla pääsykokeessa näitä tehtäviä miettimään. Eli ne, jotka nyt sitten haaveilee psykologian tai logopedian opiskelupaikasta ja miettii sinne valintakokeeseen menemistä, niin harjoittele sun perusmatemaattiset taidot kuntoon, eli yhtälön ratkaisua, sanallisia tehtäviä, niiden työstämistä yhtälöiksi ja sitten myöskin tosiaankin prosenttilaskentaa. Harjoittele myöskin ihan tilastomatematiikan perusteet kuntoon, eli ainakin tämä niinku, tilastollisen tutkimuksen tekeminen ja tunnuslukuja, kuvaajien käyttäminen ja tulkitseminen, tilastollinen merkitsevyys, regressio, korrelaatio ja tämmöiset niin kuin peruskäsitteet, niin ne kannattaa olla hallussa. Ja sitten myöskin hyvin laajalti erilaisia loogisen päättelyn tehtäviä ja aineiston hallintaa. Mitä laajemmalti näitä tällaisia osaa jo ennen kuin sitten ne ennakkoartikkelit julkaistaan, niin sitä vahvemmalla sinä olet siinä kohdassa. Valmennuskeskuksen kurssi tähtää kaikki aina siihen, että me ekaksi rakennetaan tämä peruspalikka näistä kolmesta osa-alueesta, ja sitten sen jälkeen, kun ne ennakkoartikkelit tulee, niin meillä on hyvät lähtövalmiudet sitten lähteä taklaamaan niitä artikkeleja. Toivottavasti mä näen teidät sitten ensi vuonna meidän kursseilla. Oikein paljon onnea kaikille sisäänpäässeille, jotka keväällä 2023 oli, ja paljon tsemppiä niille, jotka meinaa sitten tulevaisuudessa psykologiaa ja logopedian pääsykokeeseen mennä. Minä kiitän mielenkiinnosta ja toivotan kaikille oikein hauskaa kesää. Moikka moi!